Valtteri Saarijärvi on mun nimi ja mä oon aloittanut hyppäämisen 2011. Mulla on hyppyjä takana reilut 1000 hyppyä. Mä olin Joona Tammisto ja sellainen reilu 1500 hyppyä on kertynyt näiden vuosien aikana. Mä oon Koivusalon Jussi. Oon ruvennut hyppäämään 2013 ja tässä vuosien mittaan hyppyä on kertynyt karkeasti 750. Korkiamäen Jani ja 113 hyppyä tähän mennessä. Pikkusen näyttää, eli tosiaan täällä repussa on pakattuna 2 varjoa. Täällä on päävarjo täällä alhaalla ja sitten on varavarjo täällä ylhäällä. Ja mikäli tämä päävarjo ei täältä jostain syystä aukea, niin se pystytään päästään irti ja sen jälkeen avataan varavarjo. Ja lisäksi, jos olisi vaikka tajuttomana kävisi niin paha tilanne, niin täällä on lisäksi vielä sitten sellainen automatiikkajärjestelmä, mikä avaa tämän varavarjon sitten jos tullaan liian kovaa liian matalalla. Älä jännitä. No siis sanotaan, että rohkeasti mukaan ei se ole niin todellakaan niin vaarallista, mitä ihmiset kuvittelee. Että mä oon jalkapallosta telannut itteni paljon useammin kuin hypätässä. No hyppääminen ei vaadi fyysiseltä kunnolta mitään kauhean erityistä, mutta totta kai se on niin kuin fyysistä tekemistä, että jonkunlaisessa kunnossa pitää olla, mutta ei mitään normaalista poikkeavaa. No paino nyt on se, että se ainakin niin kurssilla niin se on se 100 kiloa ja kyllä niin kuin varsinkin oppilasaikana niin kyllä se on ihan fyysisesti raskasta siellä taivaalla pitää itsensä niin kuin suorana ja sitten varjon pakkaaminenkin on yllättävän niin kuin fyysistä touhua, varsinkin siinä kohtaa, kun sitä ei vielä niin kuin kunnolla osaa. Joo, semmoisia tilanteita tulee joskus, että ei uskallakaan hypätä. Laskuvarjohyppyoppilas se lähtee ehkä ensimmäiselle hypylleensä ja ovi kun avataan ja pitäisi kiivetä sinne koneen ulkopuolelle ja hypätä pois sieltä. Sehän on luonnollisestikin pelottava, jännittävä tilanne. Sitten voidaan ottaa uusi kierros lentokoneella, otetaan hetken aikaa, koitetaan vähän rentoutua, kokeillaan uudestaan, että jos uskaltaisi hypätä ja sitten voi tulla koneella alas. Sieltä ei kukaan pakota hyppäämään sieltä lentokoneesta tietenkään, että sillä lailla käy joskus ja se on ihan yleistä ja normaalia ja täysin luonnollinen homma. Alkeiskurssi, missä susta tulee oppilashyppääjä, niin se on 420 €, sisältää 2 hyppyä ja kerhojäsenyyden ja vakuutusta ja muuta tämmöstä. Sitten sellainen kertaluontoinen tandemhyppy, se on 410 €. Sitten kun oot sen alkeiskurssin käynyt, oot oppilashyppääjä, oppilashypyt maksaa 35–45 €. Itsenäisen lisenssin hyppääjät, niin 1000 metriä maksaa 18 € ja 4 kilometriä 34 €. Että jokaiselle, joka on valmis vähän haastamaan ittiensä ja kokeilemaan jotain uutta. No siis kaikki, jotka haluaa vähän ylittää itteensä, niin siinä voittaa paljon omia pelkojansa ja se on todella niin kuin vapauttava tunne sitten